Podumo Ali, mukava tavata. Olet Espoon vuoden yrittäjä ja terveydenhoitaja. Minkälainen oppilas olit koulussa? Oli ihan laiska opiskelija. Minkä ikäisenä sä perustit sun ekan yrityksen? Mä perustin 32-vuotiaana. Minkä neuvon sä antaisit kouluikäiselle itsellesi? Mä sanoisin, että koulussa saa yleissivistystä, mutta polku voi johtaa muualle, muun muassa yrittäjyyteen, niin kuin mun kohdalla kävi. Mitä terkkoja sä haluaisit lähettää nuorelle, joka katsoo tätä videota? Mä sanoisin, että jos jonkinlainen palo, seuraa paloasi ja koulu on tosiaan yleissivistystä vasta ja hyvä saada tutkinto, mutta yrittäjyyteen ei tarvita minkäänlaista koulutusta.